tossa olisi Deaconi. Security mua hirveesti houkuttais, mutta pelkää, että siihen tulee jengiä. Tätä. Ei oo väliä. Mulla niin hirveesti security yks tiimi. Nyt. No mennään Deaconiin. Okei. Oi, oi, oi. Sieltä laidas. Westist. Kontrollisuunnalta. Mä pusken. Stunni. Downi. Kill confirmed. Ei pingannu. Sä saat yhden downiin vai? Joo, siellä on toinen, suoraan meidän päällä on toinen. Puhuttais. On räti, downi. Tappa. Mä tekis mieli puskea kiinni. Kato. Okei, pingin vielä tos. Se on vieläkin samassa mestaa. Tuolla. Pingin kaverit tuli. Täs! Okei. Okay. Yksi ajaa alhaalla. Mist? Okei, siellä. I'm taking fire! Over here. Cast it inbound. Tää kräkki sinne. Se on ihan kräkis. Mä kuolen. Sun takana! Tässä on mun vieressä on kaveri. Tulee tässä näin varossa. Mä merkkasin se. Tulee. Se kuolee kyllä kaasuun, mitä vittuu. Yksi ykkönen. You can do it. Mulla on hyvä kuvakulma, mutta mä oon kaasus. Jossain yskäs. Niin yskäs. 17 kemäläinen. Get to the new safe zone. Siinä, tuon takana. Kyllä! Solid work. That's how you get it done. Me ollaan ihan vittu kingei. 2 voittoa putkeen trio siis. Mulla kävi siinä, kun mä olisin saanut muuten sen kaverin, joka seuras mua siinä, jonka sä hoitelit. Mä olisin saanut sen muuten hoideltua. Mä sain sen siis crackiin, mutta kato, siinä tuli... Oho, 8.